Tällä ei saa sukua. Ja se alkaa nyt. Meitä on ton verran. Ja mun haaste. Mun pitää tehdä peppuplätsejä ja polviplätsejä aina välillä. Ja sitten tehdä niinku täällä. Silleen niinku tolle. Kaikki tehdään näin. Ja siis mulla on 3 elämää. Ja niin. Tästä se lähtee. Kohta jos mä menen toi Josun toi vihreä pala. Niin jos yksi elämä. Aivan haaste. Se on tehdä voltti. Se on vaikea. Haaste. Katsotaan. Näitä palloja niin paljon. Joten nyt. Yes. Ei tullut jaloilta, mutta kuitenkin. Mulla on vielä 2 elämää. Ui. Toi kävi näin. Mä saatan sit kuvaa vähän minne sattuu, koska tää paistaa aurinko, joka heijastaa ja sitten niin kun mä hypin hävikkäseen tästä, niin sit se on sellainen juttu. Platsi. Mun tavoite on tehdä 10 putkaa tai 5 putkaa. Niin. Se. Katsi. Tässä on puhelinen. Tai 1 pallo. On tää. Sketaanko se? Joskus näistä palloista menee oikeesti läheltä. Ja mulla osuu siihen peppuplätsiin 1 selkää. Eli mulla on aina 1. Koitan tehdä taas. Muuti. Noi 2 palloa osuu yhteen ja se meinas kimpassa toinen niistä muuhun. Mä uskon, että se osuu muuhun sit. Ääni. Ui! Tai jos on, no, katsotaan ehkä toinen video tai jotain. Kattokaa tää.